Laxelv, Lohijoki. Ja tämä majapaikan nimi on Karalax, Karalohi. Ja täällä lohimiehet viettivät yön. Tuossa kalastettiin kovasti, mutta ei sitä mitään saanut tietystikään. Ja tavattiin semmonen irlantilainen poliisi, joka siivosi tuota puulia. Puulia siivosi. Tässä ajan takana tämmönen puuli. Tommosen tää siivosi. Meillä oli, se on puulin siivoja. Hieno paikka olisi, mutta kun ottivat veen pois just, niin siitä koko kesän pitivät sitä. Joo, ja siinä on se majatalo varsinaisesti, jossa on niitä huoneita myös. Noin. Oh, isn't it?